Jes, joo, uutta episodia. Päivä 13. Ei ole vieläkään päästy karkuun tänne, mutta ei haittaa. Tuliks meille shakedown? Mitä fuckia meille tulee koko ajan shakedowniin? Ei tää nyt yhtään hienoa. Meniköhän meidän vessanpöntöstä tässä kaikki? Noniin, nyt liikkuu. Käympä vähän kattomassa. Ei mennyt hyvä. Hyvä juttu. Mitäs meillä on? Breakfastil Taylorille distractioni. Joo. Okei. Pistää Odeli turpa. Se on hyvä. Löytyskäsit ottaa siisti. Mis mä oon? Tos. Hand fine. Et nähny mitään! Nähdään jatses. Oh my god! Tätä te ei saa! Hei man! Okei. Okay. Chungi, missä on Chungi? What? Greg. Taylor. Greg, Taylor. Hunter. Hei, missä helvetissä Chungi nyt on? Hei, Ching Chung! Mulla on sulle käsifani. Siinä. Mitä helkutti? Hei, baby, baby. Ai saatana! Eiku mitä? Joo. Sonic Boom! Hei, mä haluun... Miks mä voin ottaa kuukia? Noniin. Siihen niin, oh sori. Mitäs täältä löytyy? Joo, pitiks me ottaa toi kuukio jollekin? Mä en tiiä. Hei jätkä! Mulla on sulle tommonen fani, ei mä en. Niinku, noni, kivi piti antaa. Mahti juttu. Mitäs muuta tarvittiin? Ai niin tota... Väriainetta. Okei, okay, katsotaas vaihtuuko nää... Mitenkä? Hei, otas tommonen. Joo, eihän nää mitään vaihdu täältä. Vaihtuuko? Kyllä ne vähän vaihtuu. Joo, ei mitään. Hetki pieni kännykkäni tota, värisee tuolla noin. Yeah, mitä sitoo meidän piti tehdä? Pitikö meidän myllyttää tätä jäbää? Ei pitänyt. Meidän piti vaan syödä leipää. Täällä on hirveä tappelu menossa. Mitäs Ricky tietää? Sillä on hammer. Nyt se on mulla. Ei pylly! Pylly! Minä menen karkuun. Älä seinä jäkki. Haha! I'm back, baby! Razorblade! Joo, mä enhän menen. Emme tuuni. Haistakaa home. Haistakaa home! Menen tutkimaan mestää. Oh, väärä selli, sori, mä kävin siellä vähän katsomassa. Joo. Sitä värviainet piti löytää.
ei oo väriainetta täällä. Kuka on kusun lattialle, hä? Ei perkele. Medicine, muffin, superglue, papadau. Sukkaa löytyi. Mä pidän päivinöin. Joo, sori, mä olin vähän väärä selli taas. Oh jee, eihän näillä ole deluxe roilet paper. Skrippatiika heiptau, saprapatakakau. Älä huue mulle. Katsotaan, jos mä löydän sun jutun. Ah, nyt tapellaan! Tappelu, tappelu, tappelu! Ah, mitä hittoa mut tänne heitettiin? Vei mun vasarankin, mua perskelee. Hei, mitä? Get to work! Niin meni. Hämäsin, meni sinne pois täältä. Hehehe. Katsotaan, onks tää mitään parempi June. Joo. Ei ollu. Kukas tää nukku? Eikö se vaan oli tolleen? Viedäs noin meidän toilet paperit tänne meidän deluxe settiä. Hirveet määrät. Mulla on joku kello tää. Kuka halus kello? Aha, Officer Selbyltä pitää ottaa kello pois. Pitääks mä vetää turpaan sitä vai mitä pitätään? No moro, mä tulin etsiä sun kaveri. Okei, Edgari. Pajau! Pajau! Mitä sä myyt? Kaikkea turhaa. Oh yeah. Hei dude. Miten mä saan tottun kellon pois? Oh yeah. Ei olla enää metal shopissa duunissa. Ei haetta paskan vertaa. Mennään väätän punttiin! Ai niin, tää pitää vetää turppiin, jotta... Noni Hunter, where are you? Tulehan tänne näin. Okei, siellä se on. Vedetään odeli perseeseen. Eiku, turppiin siis. Noin. Joo, dunkkuu siis. Käydään kattoksi, mitä siistiä. Ei nuku täällä enää. Minä menen? Emme. No vedetään puntti. Reps, hehehe. Reps, hehehe. Aha. Revettiin kaksi kertaa. Älä tuu mun suihku, saatana. Mitä sä haluut? En mä nyt halua officereja vetää turppiin. Oh, bar of chocolate. Mitä sä haluat? Bottle of medicine. Okei. Tää on makau. Joo, mä lähden menemään. Suihku sulla ihan tarpeeksi. Joo, pimpelipompeli jos sullekin vaan. Ei ollut siellä mitään siistiä. Mä oon taas myllytetään jossain. Evening meal. Ei ollut mitään siellä. Ei oo nälkä. En tuu syömään. Tutkin näitä mestoja taas. Bookie swappi. Pitäisikö tässä tosta saippuasta semmonen käsiase niinku tossa
Mikä sitten se oli? Mies ja alaston ase. 33.1.3. taisi olla. Taisipa olla, joo. Siinähän se. Oliks siinä? Oliks tossa? Tossa. Mikä sitten se oli? Ai saatana, tuikkas turpa. Pystyykö täällä puhua? Ei. Free time. Mitä sä myyt? Kello hammeri. Hirveen kallis hämö. Käydäs kattoo, saadaks mitään duunita. En mä metallisoppia halua, mä haluan tonne laundry. Joo, tota piti tota... Kukas siellä on? Se on Hunteri. Sitten pitää jotenkin... kiusata, ettei se pääse... duuniin. Ei mitä hittoa, pysäly. No, tää on tästä officer juttu. Lähdetään menee. Tästä etuovesta vaan piu. Äkki sisään, huh. Käydään vähän tämän punttiin taas. Come on, yeah. Noin. Kymppi on hyvä. Oho, se saa riittää sitä juosta. Pääsikö 10 osa? Tai mitä tän tonka ikinä? Helposti. 10 metriä. 11 metriä. Oho, nyt kuoltiin. Käydään vähän suihkussa. Ihana. Ai, mahtava suihku. Mentiin vaatteet päällä. Noin. Mitäs me sitten tehdään? Joo. Medicine ja chocolate baria pitäisi löytää. Ei löydy. No ei se haittaa. Meillä on kelloja. Kaiken näköis muuta. Hei, meillä on tuo chocolate-baari. Onks meillä puhuttu medisiinitä? Mun on niin paljon kamaa tää, että... Medikitti on. Eikö sillä nyt vois... Saasta. Kenet tuo chocolate-baari piti on? Tohon väärä paikka. Chocolate-baari. Aaron. Cheers, my name. Oh yeah, baby. Mitä sä myyt? Kaikkea turhaa. Hei, missä meidän koolio? Täällä näin, me tähän näin mustuttaa kuukiet. Miten sitä toimii? En tiedä. Alrighty then. Mitä helkuttia? Haistakaa nyt home. Taas tuli oldtimerille meitsille tommonen joku juttu. Ja eiks meillä ollut toi vasara taas siellä vessanpöntös? Vai mitä meillä oli se? Lights out. Lights out. Onhan se vieläkin. Aika muhkea juttu. Okei, se Razor Blade pitäisi löytää. No sen pystyisi ostaa sit yhden jäbät, mutta en mä biitti. En mä jaksa. Maksaa ihan hillittömästi. Ehkä telkkariskaan tuu enää rekkakuskit jäällä ohjelmaa.
Joo, ei siinä mitään. Nukutas vähän tätä patkua pois. Noin. Voit sitten tää tähän ja jatketaan ensi kerralla taas lisää. Se on day 14. Meidän pakomatka, tai siis pakoyritys etenee erittäin huonosti. Kyllä se siitä ehkä pikkuhiljaa. Pitää vaan saada vähän juttuja ja sitten joku sydämiin saada toi ventti auki tot, niin mennään venttiin pitkin himaa. En kyllä tiedä mihin sieltä pääsee sieltä ventissä, mutta ei siinä. Tsekkailla sitten taas sitten ensi kerralla ja tutkitaan asioita. Alright, ei muuta. Mutta moro moro.